Oh yeah. Ja eiku jatketaan. Sounds like golf. Ihan liian backit. Ois pitänyt laittaa jotkut timmimmät. Siis mikä se Tsögen numero olikaan? Fonecta Finder tietää. Lähetä henkilön nimi tekstiviestinä numeroon 16400. Saat yhteystiedot ja lisäedun kaupan päälle. Hei, voit sanoa ne lopettaa? Anteeks. Todellakaan löydyt Tsögen nimellä jotain numeroa. Mikä se Tsögen nimi on niinku for real? Hei, nää on ihan törkeen backit. Mun puudi näyttää ihan himoisolta. Fonecta.